Tässä uudistetussa Sissipataljoona 1 historiikissa kerron Sissipataljonan vaiheesta jatkosodan alusta aina kevääseen 1942 saakka. Sissipataljoona 1 perustettiin Kontiolahden Kontioniemessä 18. kesäkuuta 1941. Sen päällikkönä toimi aluksi everstiluutnantti Niko Koskelainen ja kesäkuun lopussa 1941 tehtävään siirtyi everstiluutnantti Kaarle Kari. Pataljonan vahvuus sen perustamisajankohtana oli 537 miestä. Pääosa Sissipataljoona 1 miehistä oli Itä-Suomen alueelta. Kontiolahdesta sissit siirrettiin kesäkuun puolivälissä kuorma-autolla Kivilahden Piimävaaraan, jossa he majoittuvat telttoihin ja upseerit kylän taloihin. Piimävaarassa pataljona harjoitteli sissitoimintaa sekä uusien aseiden käsittelyä. Kesäkuun 26. päivä pataljona siirtyi marssien Ilomantsin Huhukseen. Ja sieltä pataljona marssi 28. kesäkuuta 40 kilometrin päivämarssin päähän Ilomantsin Hattuvaaraan. Tämän marssin aikana väsähtäneet miehet siirrettiin Hattuvaarassa jalkaväen yksikköihin ja heidän tilallensa siirrettiin Ilomantsin rajavartioston rajajääkäreitä ja reserviläisiä. Pataljona siirtyi heinäkuun alussa 1941 Niemijärven ja Longonvaran väliselle alueelle. Sinne perustettiin kenttävartioasema Longonvaran mäen päälle. Samalla aloitettiin päivittäinen partiointi rajan taakse Vellivaaran ja Lehmivaaran kylien läheisyyteen. Samaan aikaan Uudenmaan rakuunat siirtyivät Niemijärven ja Hullarin väliselle rajalinjalle. Ja rakuunoiden ja sissien komentajaksi tuli everstiluutnantti Hans von Essen. Heinäkuun 4. päivänä ensimmäisen sissikomppanian 3. joukkue lähti partiomatkalle Lupasalmen suuntaan. Partion johtajaksi määrättiin värnikki Teuvo Suontaka ja varapäällikkönä toimi Ilomantsin rajavartioston kersantti Toivo Luukkonen. Partio eteni Hoikan kautta rajalle ja sieltä edelleen Lupasalmelle. Lupasalmelta partio jatkoi etenemistä pohjoiseen Muotkajärven läheisyyteen, jossa se törmäsi Puna-armeijan taisteluasemiin ja joutui pakenemaan itään Muotkajoen varteen saakka. Muotkajoella partio huomasi perässä tulevan vihollispartion ja lähti etenemään metsien kautta Klyysinvaaraan ja sieltä seuraavien päivien aikana Märätjärvelle, ja Märätjärvellä partio jatkoi matkansa Kuutomalahden pohjoispuolelle, josta miehet palasivat Ilomantsin Hattuvaaraan 12. heinäkuuta. Tällä matkalla ei tullut miehistötappioita ollenkaan. Sissipataljoona hyökkäsi Uudenmaan rakuunoiden ja pioneeriosaston kanssa rajan yli itään 10. heinäkuuta 1941 kello 17.15. Sissien 1. ja 2. komppania etenivät Longonvarasta ja Niemijärveltä rajan taakse Vellivaaraan, 3. komppania Lehmivaaran kylän länsipuolelle. Nämä hyökkäykset törehtivät kuitenkin alkuunsa vahvan vihollisosastojen edessä. Vellivaaran alueella kaatuvat ensimmäisenä pioneerit Ensio Suomi ja Heimo Manninen. Oskari Kuronen haavoittui ja hänet jouduttiin jättämään perääntymisen aikana vihollisen puolelle. Suomalaiset hyökkäysosastot palasivat yöllä takaisin omalle puolelle rajaa. Vellivaaran läheisyyteen jätetty viivytysosasto palasi aamuyöllä kello 4 takaisin Longonvaran alueelle. Paluumatkalla rajamies Vihtori Eskelinen kaatui astuttuaan omaan miinaan. Heinäkuun 11. päivä hyökkäys uusittiin Vellivaaraan, mutta se epäonnistui. Tässä taistelussa kaatui edellä kulkenut ylikersantti Matti Partanen. Iskussa haavoittuvat luutnantti Räihä, vänrikit Lintulahti ja Ruhanen sekä kymmenkunta sissiä. Suomalaisia vastassa Vellivaaran ja Lehmivaaran alueella oli Puna-armeijan Walter Wallin rykmentin
eli JR 126 ensimmäinen pataljona. Sen komentajana toimi Suomessa syntynyt kapteeni Poikolainen. Kolmas hyökkäysyritys Vellivaaraan tehtiin 12. heinäkuuta alkaen kello 13. Tämä hyökkäys pysähtyi Vellivaaran alle ja paluumatkalla osaston pohjoispuolelta hyökkäsi Puna-armeijan osasto aiheuttaen suomalaisille suuret tappiot. Papinsuolla tapahtuneessa iskussa kaatui yhteensä 16 suomalaista ja kymmeniä miehiä haavoittui. 3 päivän taistelussa oli kaatunut sisseistä 7 miestä ja 55 miestä oli haavoittunut. Tämän viimeisen hyökkäysyrityksen jälkeen päätettiin luopua Vellivaaran valtamisesta ja jäätiin asemiin vanhan rajan tuntumaan. Sissipataljona siirrettiin 27. heinäkuuta 1941 Möhkön taakse Louhivaaran ja Lutikkavaaran alueelle etulinjaa. Louhivaaralla 5.8.1941 vaihtui Sissipataljonan komentajaksi rajakomppanian päällikkö majuri Viljo Kivikko. Everstiluutantti Karle Kari siirtyi samana päivänä jalkaväkirykmentti 60 komentajaksi. Sissipataljona jatkoi etenemistä Kuolismaan kautta Kuuttivaaraan ja 15. elokuuta se saapui Salmijärvelle. Salmijärvellä levättiin muutama päivä ja elokuun 18. päivä jatkettiin etenemistä Suojärven Vekaruksen kylän suuntaan. Parkonsuolla etujoukko kohtasi vahvat vihollisasemat ja taistelussa kaatui vänrikki Veikko Kivekäs. Kivikko määräsi 2 komppaniaansa koukkaamaan soiden kautta venäläisjoukkojen taakse Vekaruksen Kirveskankaan kylään. Kirveskankaalla komppaniat joutuivat taisteluun ja siellä kaatui 6 ilomantsilaista rajamiestä. Parkonsuolla olleet vihollisosastot pakenivat Korpien kautta Porojärven suuntaan. Näiden perään Tumajärven ja Irstijärven alueelle Kivikko määräsi rajamiesten partion. Rajamiesten partio kohtasi pakenevan vihollisen Kivijärven rannalta, mutta joutui perääntymään takaisin lähtöpaikkaansa Salmijärvelle. Sissipataljona kuljetettiin Vekaruksesta 24. elokuuta saksalaisten kuorma-autolla Suojärven Leppäojalle. Leppäojalta pataljona marssi Varisvaaraan ja Irstanjoelle, jossa sissien eteneminen pysähtyi. Vastassa oli vahvat Puna-armeijan osastot, jotka kuuluvat jalkaväkirykmentti 126. Sissipataljona kaivautui joen eteläpuolelle asemiin ja oli niissä 10. lokakuuta 1941 saakka. Elo-syyskuun aikana Sissipataljonan sissit tekivät 2 kaukopartiomatkaa. Ensimmäinen partio kävi Lintujärvellä seuraamassa Puna-armeijan liikennettä Porojärven suuntaan ja toinen partio eteni Onkamuksen pohjoispuolen salojen kautta Lintujärven tielle. Onkamuksen partiomatkaan osallistui pääosin Ilomantsin rajakomppanian reserviläisiä ja rajamiehiä. Onkamuksen kaukopartiomatkan johtajana toimi vänrikki Reino Lehti. Partio eteni ensimmäisen päivän aikana Ahvenselästä Unnusjärvelle ja sieltä edelleen vanhan rajan taakse Korpeen. Partio eteni seuraavien päivien aikana Tetrijärven ja Todasjärven kautta lähelle Vaatsilanjärveä. Erään joen varteen Lehti pystytti tukikohdan ja hän lähetti ilomantsilaisista 5 vapaaehtoisesta kootun sissipartion 17.9.1941 Koikarintien varteen. Partion tehtävänä oli seurata vihollisten autoliikennettä Lintujärven ja Koikarin välisellä maantiellä. Koikarin maantien varressa partion tunnustelijana toiminut Hannes Tiittanen astui miinaan ja partio lähti kuljettamaan haavoittunutta takaisin tukikohtaansa. Vihollispartioiden taka-ajama sissipartio saapui takaisin Unnusjärvelle 24. syyskuuta. Sissipataljona eteni 10. lokakuuta Kostamukseen ja seuraavana päivänä Porojärven Suunujoelle. Sieltä sissit etenivät 18. lokakuuta Soutajärven kylään ja 20. lokakuuta sissit saapuivat lumisateen saattelemina Juustjärven kylään.
Juustjärvellä sissit lepäsivät muutamia päiviä ja 27. lokakuuta heidät määrättiin hyökkäämään Stolbova ja Kora-nimiseen kylään. Kylän oli edellisenä päivänä vallannut Eversti Makarovin jalkaväkirykmentti 24 osasto. Hyökkäyksessä Pylväsmäen kylään sissipataljonista kaatuvat Vänrikki Teuvo Suontakaa, rajakersantti Toivo Luukkonen sekä rajamiehet Onni Penttinen, Johannes Jeskanen ja Toivo Karvonen. Juustjärveltä sissipataljona jatkoi etenemistä 29. lokakuuta Käppäselän suuntaan. Samaan aikaan Juustjärvellä olleet jalkaväkirykmentit 25, 26 ja 35 etenivät taistellen Mäntyselkään, Kumpsaan ja Tsopinaan. Sissit saapuivat Käppäselän kylään 2. marraskuuta ja majoittuivat yöksi kalmiston viereiseen metsään. Seuraavana päivänä sissit määrättiin hyökkäämään Unitsan kylään. Taistelut Unitsan kylän hallinnasta jatkuvat 5. marraskuuta saakka. Unitsan valtauksen jälkeen kapteeni Kivikko määräsi sissit etenemään Korpien kautta Äänisen rantatielle. Sissien tehtäväksi annettiin vallata Lopaska ja Kora-niminen kylä 7. marraskuuta. Tämä kylä sijaitsi Kontupohjan ja Karhumäen tien varressa ja sen valtaamisella haettiin helpotusta Karhumäkeen hyökkääville suomalaisosastoille. Kylän ja maantien valtaus epäonnistui ja sissit joutuivat perääntymään takaisin Unitsan kylään. Sissipataljonan etujoukko eteni 15. marraskuuta Perälahdelle perääntyvien vihollisosastojen perässä ja Perälahden kyläys aloitettiin seuraavana aamuna ja tämä kylä saatiin suomalaisten haltuun 17. marraskuuta mennessä. Perälahdelta sissipataljona siirrettiin Vaaksausjärvelle, jossa sissit taistelivat lähes viikon vahvojen venäläisosastojen kanssa. Sissejä tarvittiin marraskuun lopussa apuun Syväjärven alueelle, jossa jalkaväkirykmentti 45 2 pataljoonaa oli jäänyt mottiin ja 32. rajajääkärikomppania ei pystynyt aukaisemaan mottia omin keinoin. Joulukuun 5. päivänä aloitettiin hyökkäys Karhumäkeen ja 6. joulukuuta 1941 Karhumäki oli suomalaisjoukkojen hallussa. Suomalaisjoukkojen eteneminen jatkui Poventsaan, joka vallattiin seuraavana päivänä. Sissipataljona jätettiin tuolloin Karhumäken vartioimistehtäviin ja samalla sissit käskettiin tiedustelemaan Hiihtään ja Jänisjärven saaristoa. Tammikuussa 1942 sissipataljona siirrettiin Voljärven ja Hiisjärven väliselle alueelle tukemaan siellä olleita suomalaisosastoja. Helmikuun 21. päivä 1942 sissipataljona lakkautettiin ja sen miehet siirrettiin Hiisjärvellä oleviin pataljooniin. Pääosa sisseistä sijoitettiin kevytosasto 8 ja helmikuun lopussa perustettiin rajajääkäripataljona 5, jonka vastuualueeksi tuli Rukajärven ja Seesjärven välinen erämaa-alue. Rajajääkäripataljona 5 komentajana toimi Viljo Kivikko. Sissipataljona 1 tappiot hyökkäysvaiheen aikana olivat 8 upseeria, 29 aliupseeria ja 196 miestä kaatuneina ja haavoittuneina.